Tässä on aivan tavallisen Kaustinen Oyn toimitusjohtaja. Hänestä energia on liian kallista, mutta hänellä ei ole resursseja, ei aikaa eikä rahaa, mutta ei myöskään välttämättä osaamista tehdä asialle mitään. Oi perkele, kun tämä energia maksaa niin saatanasti. Mutta minkäs tälle teet? Tässä on Kaustinen Oy:tä ympäröivä teollisuusalue. Samat ongelmat ovat muillakin alueen PK-yrittäjillä. Kulut ovat aivan liian suuret. Meillä on aivan liian kuuma. Ja meillä kylmä. Idealamppu syttyy. Energiaisännöitsijä rientää apuun uuden palvelukonseptin kanssa. Energiaisännöitsijä kutsuu koolle alueen yrittäjät kertoakseen, kuinka helposti ja vaivattomasti ongelmat voidaan ratkaista. Arvoisat yrittäjät, tervetuloa energiaisännöintikonseptin esittelytilaisuuteen. Energiaisännöitsijän tekemien selvitysten, suunnitelmien ja toimenpiteiden ansiosta alueen PK-yritysten energiaongelmat on tunnistettu ja ratkaistu. Mitäs naapuriyrittäjä? Mitäs tässä hyvin menee nykyään? Nyt on lämmötkin kohilla ja meilläkin tuulimylly pyörii. Kun samat asiat käydään läpi muillakin merkittävillä teollisuusalueilla, luodaan Suomeen maailman energiatehokkain PK-teollisuus.